tämä on semmoinen once in a lifetime -projekti. Harva opettaja pääsee tällaiseen projektiin mukaan. Mä sain olla mukana heti alusta lähtien sillä tavalla, että kun tätä lukiorakennusta lähdettiin suunnittelemaan, niin meillä opettajahuoneessa perustettiin tällainen rakennustiimi. Siinä meitä oli, taisi olla 6 eri opettajaa, jotka sitten pääsi miettimään niin kuin erilaisia asioita. Se oli myöskin helpompi sitten esimerkiksi, kun kalusteita lähdettiin miettimään, niin myöskin niitä tarjouskilpailutuksia ynnä muita kalustevalintoja miettiä vähän pienemmällä porukalla kuin että sitten olisi ollut koko opettajakunta siinä mukana. Me itse saimme osallistua tähän suunnitteluprosessiin ja kalustuksen suunnitteluun ja saatiin päättää kalusteista ja opiskelijat saivat äänestää kalusteista, istuimista, pöydistä. Ollaan oltu erittäin tyytyväisiä, eli meillä tässä sen suunnittelun lähtökohtana oli sellainen muunneltavuus ja tämä uuden opetussuunnitelman hyödyntäminen ja että pystytään niin kuin ottamaan siinä huomioon kaikki, mitä opetussuunnitelma tuo tullessaan. Sen jälkeen, kun meillä oli ne kriteerit valmiina, niin sitten me laskimme niitä määriä, kävimme Martelalla esimerkiksi tutustumassa sitten näihin tuotteisiin. Tietysti kalusteissa oli myös se materiaalivalinnan, että se on esteettinen, mutta myös niin kuin kestävä ja että ne pysyy kauniina ja on helposti puhdistettavissa. Tämä on semmoinen projekti, josta me ollaan haaveiltu monta vuotta ja nyt kun me viime syksynä tänne vihdoin sitten päästiin, niin se on ollut kyllä semmoinen unelmien täyttymys ainakin itselle. Kyllähän se tuntui hyvältä muuttaa tämä uuteen kouluun, kun oli vanha koulu vähän semmoinen perinteisempi ja tämä on tämmöinen aika virkistävät uudet tilat, vähän modernimmat, niin paljon parempi mun mielestäkin opiskellakin täällä. Kun lähdettiin miettimään sit kalustusta näihin oleskelutiloihin, eli tämmöiseen niin kuin julkiseen tilaan, mitä meillä tässä hyvin paljon on, niin haluttiin, että opiskelijoilla olisi kuitenkin mahdollisuus sitten semmoiseen pieneen omaan tilaan. Ja siinä kohtaa oltiin nähty, että esimerkiksi Martelalla on tällaisia eriöitä, joissa on periaatteessa istumapaikka, sitten siihen saat pöydän ja sitten siinä on semmoinen oma akustoiva tila. Siihen viehätyimme itse kovasti ja oli äärimmäisen hienoa nähdä, miten paljon opiskelijat sitten myöskin tykästyi niihin. Joo, itse asiassa näissä mä vietän silleen kavereitten kanssa, just, niin kun meillä on noita isompiakin näitä. Mennään vaikka sinne joskus pälkälle ja pelataan korttia tai sitten jos koulun jälkeen haluaa tehdä jotain yksin, niin nämä on hyviä tämmöisiä pikkukoppereita, joissa voi sitten keskittyä omiin juttuihin. Mä yleensä oon tuo avoimessa tilassa. Okei, se on pieniä ryhmiä ihmisiä aina silloin tällöin, mutta siellä on toi se sohva juttu, jossa on 2 sohvaa ja pöytä keskellä. Niin siinä on aina paras istua meidän ryhmällä, kun meillä on tyyliin 4 tyyppiä mun lisäksi siinä yleensä. Tämä rakennusta on käytetty todella paljon iltaisin myös niin kuin kunnan muuhun toimintaan, eli kunnanvaltuuston kokouksia on järjestetty ja erilaisten puolueiden kokouksia on järjestetty. Ja tämä on ollut hyvin aktiivisessa käytössä. Erilaisia musiikkitilaisuuksia on ollut täällä hyvinkin paljon. Tämmöinen kunnan olohuone, että koko kunta, että kuntalaisille tämä on niin kuin avoinna, että aina kun vaan on tilaa, niin me otetaan tänne tapahtumia. Olen viihtynyt meidän uusissa lukiotiloissa erinomaisesti.